Tervetuloa seuraamme. On koputusohjelman aika ja tänään mulla on vieraana Markku Kansanen Espoosta asti. Tervetuloa Pohjanmaalle, Markku. Kiitos. Mukava hmm. olla täällä. Niin, sä oot kuule kiertänyt maailmaa aika lailla ja me sitten hetken päästä kuulemme lisää. Mutta kerron nopeasti, mistä sä oot lähtöisin? Mistä oot syntynyt? Mä oon syntynyt Toijalassa ja äh, mun vanhemmat on äiti on vähän pohja tai ja isä on ihan siellä niiltä, ää, ja he on Helsingistä muuttaneet sinne ja, ja sotapakoon, kun olen ihan sodana, sotalapsia Jaa. melkein voisi tota niin, saitko sä minkäänlaista uskonnollista kasvatusta? Mun vanhemmat oli molemmat uskovaisia, kun he menivät naimisiin Helsingissä ja olen ihan pienenä saanut seitsemänvuotiaana, mä olen, Nostanut ensimmäisen kerran käten, että mä haluan seurata Jeesusta mm -hmm. koko elämäni. No oletko seurannut? Ole, kyllä, herra on pitänyt huolta. Ei ole päästänyt karkuun. Okei. Okay. No niin, sä kävit koulua ja menit hyvin nuorena töihin ja sitten armeijan jälkeen läksit niin kuin moni muukin tuonne Ruotsiin. Joo. Mun armeijan kaveri oli siellä ja sitten sinne jotenkin, olisiko se vaan, kun monet kysyy, että mikä sut vei sinne, niin olisiko se ollut sitten seikkailuhalu vai mikä sitten, mutta kuitenkin mä ajattelin, että lähdetään kokeilin. aivan kieltä taidattomana, niin lähdin sinne. Ja. Minkälaisiin hommiin menit siellä? Menin Volvolle sinne alkuun ja sitten sieltä pääsin niin kuin hitsauskursseille, menin ja sitten oli Hitsari. ja ammattimies sitten loppujen lopuksi, niin olin öljyjalostamolle ja atomivoimalaitoksilla niin putkihitsarina. Niin. Tota niin, olitko sä jossakin kielikoulussa vai opitko sä niin arjessa ja työssä sen? Sen mitä opin, niin opin ihan työssä ja niin sen pakollisen, mitä niin tarvitsin niin työssä. Niin. No uskovaisena sä etsit se seurakunnan. Etsitkö Joo. suomalaista seurakuntaa tai suomalainen seurakunta ja sitten niin, ä, mutta mä olin niin kuin, jo ihan nuorena, niin mä halusin oppia soittamaan, koska mä halusin kuoroon ja Mä sanoin, pieni sellainen episodi niin tähän sitä nuoruusvuosilta, niin, niin kun en osaa ollut hyvä musiikissa ja sillä, niin mulle sanottiin, että kokeile saksofonia ja me sitten otin saksofonia, aloin opettelemaan ja sitten kaksi muuta ajettiin liiteriin harjoittelemaan, kun se oli niin hirvittävä mehteliä. Ja, ja sitten, mutta sitten kuitenkin meidän kuorojohtaja sanoi, että niin, kun sä oot oppinut nyt muutaman laulun soittaa, niin tuo, tuo tuota, mukaan se ja otetaan niitä lauluja sitten, että mitä sä osaat. Mä kannoin sen kaksi ja puoli kilometriä kirkolle sen saksofonin ja oli siellä. Ei ainoatakaan laulua otettu ja kyllä se ei itku varmaan ollut kaukana, kun mä sieltä lähdin, mutta se oli jonkinlainen koetus etiä. sitten, mutta myöhemmin on saanut soittaa ja niin siellä kotiseurakunnassa Toijalassa ja sitten myöskin Ruotsissa ja sitten aikoina, kun eteenpäin sitten lähtenyt. Niinpä. No, mitäs nämä tyttöystävät ja seurustelukuvio meni niin siellä Ruotsissa? No seurustelu meni Mun täytyy sanoa, että niin Jumala on ollut mun mukana niin alusta alkaen, että mulle ei yksinkertaisesti auennut niin kuin mitään. Ennen kuin mä sitten, mä olin 24 juuri täyttänyt, niin mä rupesin rukoilemaan, että herra, olisiko sinulla ollut mullekin, niin kun toiset oli menneet naimisiin siinä jo niitä kavereita ja mutta eikö olisi Herra sulla mullekin jotain? Ja mä rukouksissa sain ihan sen, että se on Raija Liisa. Ja Mä sitten niin mä että ei, ei, missään tapauksessa Ja mä olin kuitenkin me oltiin niin paljon pari vuotta melkein oltu samoissa pyöritty. Hän oli mun asti mun autossa, niin nuoria kuljettiin ja mä olin hänen veli, oli mun kaveri ja mä sitten siitä, niin kun mä sain sitten, että kun Jumala sanoi, että missä sä omastakaan tietäsi, tilasi, tiedät, että, niin, että, se on toisin sanoen, että ota tai jät. Mutta se oli Jumalan johdatus, ja sitten niin kolmen viikon päästä mentiin kihloihin, ja kolmen ku kuukauden päästä sitten niin oli häät. No se oli nopea toiminta. Se oli, koska mä tunsin hänet niin, sanotaan niin kuin hänkin minulta. me tunnettiin niin hyvin toisinaan, siitä... ei siinä tarvinnut eskennellä tota niin... Sä sitä Raijan sairautta ja terveydentilaa vähän siinä aplikoit, mikä rajalla oli? Hän oli korkea verenpaine ja sen johdosta niin lääkärit kiesi, että ehdottomasti me ei saada hankkia lasta. Että se oli ihan ehdottomasti, että jos tulee raskaaksi, niin, niin aportti sitten se on abortti sitten, että molemmat ei tule selviämään. Ä, äiti ja pahimmassa tapauksessa molemmat menehtyy. mutta sitten aikanaan niin oli näki toisi. Niin, niin sitten hän tuli raskaaksi kuitenkin, sitten kun me, meillä oli suunnitelma lähteä vuonna 1979 Kanadaan. Meillä oli jo viisumit kaikki valmiina, mutta hän kun tuli raskaaksi, niin, niin se peruuntui siinä ja sitten, ää, sitten luonnollista tietä. Ja, ja, mutta se meno siirty, siirtyi niin, tota, vuoteen 1975 asti. No mikä teitä sinne Kanadaan veti? Rajalisa veli asui siellä ja sen oli seurakunnasta muuttanut monia, monia niin kuin ihan perheitä Kanadaan. Ja me että lähdetään mekin sinne. Ja, ja sitten mulla oli, mä sain työtakuun sieltä ja sitten sitä kautta mä sain myöskin työpaikan ja oli niin kuin luvassa. Että niin vaan ne taas kans aivan kieltä taitamattomana, että ei ole varmaan nipin napin yhdestä kymmeneen numero. Joo. Menittekö siellä kielikouluun sitten heti? Siellä mä pääsin kielikouluun ja mä olin puolen vuoden kielikoulun ja hiukan opin sitten ja sitä kautta niin pääsin työelämään ja ja sain hyvä, erittäin hyvän puolen vuoden, siitä puolen vuoden päästä mä sain erittäin hyvän. Mun paras työpaikka ehdottomasti on ollut, niin mä olin Fordin autotehtaalla niin huolto, huoltohitsarina niin puoli vuotta. Mm. No miten sitten te aloitte odottaa lasta? No, Miten lääkärit suhtautuivat siihen? No me siinä vaiheessa niin ei vielä, vielä niin edes harkittukaan sitä, mutta sitten hän löysi sellaisen erikoislääkäri, joka oli niin, äh, erikoisraskauksiin äh, spesialisoitunut ja hän antoi niin no, rajalliselle luvan, että hän huolehtii yhden, yhden mahdollisuuden ja, ja sitten hän hyvin pian sen jälkeen sitten alkoi odottaa niin ja sitten vuonna 1979 niin mä sain, ensimmäisen kerran pitää omaa pientalasta sylissä. No se oli varmaan ihana kokemus. No sitten te kävitte sieltä joskus Suomessa lomalla. Ja... Me käytiin säännöllisesti Suomesta lomalla, Suomessa lomalla ja sitten myöskin, niin, mutta sitten siinä vuonna 1980 tuli tämä öljykriisi. Ja siinä vaiheessa niin me muutettiin sitten niin, Vancouverin länsirannikolle ja 5000 kilometrin päähän. Ja mä sain sitten siinä vaiheessa sieltä työpaikan. Ja, ja sitten sit, kun olisin päässyt takaisin sinne, niin me ei sitten siinä vaiheessa enää haluttu mennä. Mutta Helen oli puolen vuoden ikäinen, kun me muutettiin sitten lännelle. Hmm. No kerropa sitten kolme vuotta Helen oli kolme ja puolen vuoden, kun he tuli kolmen kuukauden lomalle Suomeen ja lähtivät helmikuussa ja sitten mun oli tarkoitus huhtikuussa lähteä Suomeen hakemaan heitä ja, ja, ja niin. sitten kaikki meni ja mä, mä lensin Suomeen ja, ja sanoin lähteessä, kun ne lähtivät, että ette tunne sitten, kun mä tulen takaisin, että niin, niin, niin. Siinä aikana kasvatin parran ja sitten helenkin niin, vierasti isiä, ja, niin, mutta ei se kauan kestänyt. Mm -hmm. mutta, niin, mutta sitten kuitenkin niin, kaksi päivää ennen kuin meidän piti palata sitten takaisin Kanadaan, niin aamulla seitsemän aikaan niin, äh, hän ihan silmänräpäyksessä niin hän sai aivoverenvuodon, Rajali ja ja menehtyi siihen silmäräpäyksessä. Siinä ei ollut enää. Sitten tämmöisessä vaiheessa, niin jolla, jos uskon on tekemättä, niin ne on sitä myöhäistä, niin, se, niin siinä, siinä, ei enää mitään tehty, ollut tehtävissä. Ja... Mm. No se oli aikamoinen sokki. Se oli sellainen sokki, että miten nyt, niin, tota, mutta kuitenkin siinäkin vaiheessa niin mä tunsin, että niin mä olin saanut niin ennen kuin mä lähdin niin, niin erikoisen ilmoituksen Jumalalta, että äh, mikä oli täysin niin kuin inhimillisesti mahdottomuus, että mä tein sanotten, pikkuremontin Anjalle ja tota, kun hän oli töissä, niin kun mä se remontin saanut valmiiksi, niin aivan kuin joku olisi sanonut mulle, että, että sä asut vielä tässä sehän oli täysin inhimillisesti mahdottomuus. Mä mulla oli perhe ja vaimo, mutta kun palasin sitten, niin tuota, se ei ollut enää matkassa sitten, niin sitten tuli, Anni, oli, Anni tuli kuvioihin ja mä sain kaksi lisää bonuslasta, niin kun sanotaan niitä bonustytöiksi, niin, niin, se oli niin ihmeellinen Jumalan johdatus. Ja yli 30 vuotta, niin olin hänen kanssaan sitten avioliitossa. Hän oli myös uskovainen. Hän oli uskovainen ja oikein vakio seurakunta, seurakunta Minulla on ollut aina seurakunta on ollut hirveän tärkeä. Ja näissä vaikeissa tilanteissa seurakunta on ollut se, joka on tukenut. Aivan, joo. No miten toi avioliitto sitten päättyi? Hänelle, vuonna 1991 hänelle tuli rintasyöpä ja se leikattiin ja kaikki meni hyvin ja sitten oli se noin 16 vuotta niin kun se uusiutui ja siinä vaiheessa sanottiin, että mitään ei ole enää tehtävissä. Että se on ainoastaan, että hoito ja sitten niin, ne mentiin kaikki, ne meni, meni kaikki hyvin, mutta sitten seitsemän puolen vuoden jälkeen niin se, hänen, se kunto romahti aivan niin kuin yhtäkkiä sitten ja hän siirtyi ajasta taivaan kotiin, parempaan paikkaan. Ja, mutta näissäkin tilanteissa olen kuitenkin voinut sanoa sen, että Herra antoi ja Herra otti. Herra oli näin kuitenkin niin kuin rukouksissa niin, ja ihmeellisesti niin kuin antanut nämä, niin minusta hänellä on oma on mahdollisuus omansa ottaa myöskin pois. Ja hän otti omansa pois. Hmm. Kun te olitte siellä Kanadassa ensimmäisen vaimosi kanssa ja sitten toisen, niin olitteko te englanninkielisessä seurakunnassa vai oliko siellä niin paljon suomalaisia, että... Siellä oli suomalainen seurakunta siinä isompaan aikaan, siellä oli yli 300 kuulu seurakuntaa. Tämä oli helluntai-seurakunta. Se helluntai-seurakunta, suomalainen helluntai-seurakunta. Se toimii vieläkin tänäkin päivänä. Ja oliko teillä myöskin suomenkielinen pastori siellä? Oli suomenkieliset pastorit aina ollut siellä. Ja... Joo. No mitä, mikä on ollut semmoinen, mitä sä, missä saat seurakunnassa palvellut ja ollut mukana? Mä oon ollut aikoinaan, oli silloin kuorossa sitten vankuudessa, niin aika pian sitten vuonna, no vuosi, niin joka tapauksessa mä olin 20, noin 28 vuotta niin rahastohoitajana siellä. Palvelin seurakuntaa. Rah... ventilet, rahat pankkiin ja maksoin ja, ja, siellä kun on se erilainen systeemi tähän, että siellä saa verovähennyksiin, niin kaikki on tämmöiset uhrit. Niin, niin... Hmm. No mitä toi seurakuntayhteys on sulle merkinnyt? Ihan jo lapsuudesta asti olet tottunut käymään seurakunnassa. Niin... Seurakunta on ollut mulle erittäin erinomaisen tärkeä. Aina niin seurakunta, ilman seurakuntaa nämä muutotkin, niin niihin, niille, paik niille paikkakunnille ei missään tapauksessa olisi muuttanut. Se on ollut se, että koska niissä on ollut seurakunta, suomalainen seurakunta, niin, niin äh, sinne mä aina niin, sitten menin ja, ja, aina etsittiin semmoinen paikka, missä oli sitten näissäkin muutoissa, vaikka oli pitkienkin matkojen päin, niin siellä on aina seur taas seurakunta. Onko se tärkeää saada niin kuin seurakunnassa kuulla sitä Jumalan sanaa omalla äidinkielellään? Kyllä se on suomalaisille, niin, niin suomen kieli niin on se, se on sitä ei aina, jolla sitä koulupohjaa ole, niin ei sitä sitten niin kunnolla ei sopi, niin, niin kun en mä koskaan ole oppinut niin hyvin es englantia mutta pärjännyt kuitenkin ihan englantia. Niin, ja aikuisena ei sillä tavalla opi mitä, Joo, mitä ei, ihan pienenä, ei. jos se tulee niin koulussa jo. Hmm. No mitä, jos sä muistelet noita Kanadan vuosia, niin mikä siellä on ollut parasta? se on nyt niin paljon kaikkea hyvää. mutta täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään moittimista Ruotsista, ei mitään huonoa sanottavaa Kanadastakaan. Se on ollut, kaikki, se on ollut, niin, se on ollut niin, erilaista, että ja sitten, kun, äh, tota, sitten kun, tulit, kun, mä jäin yksin äh, toisen kerran, niin mä todella odot, oletin, että mä en enää edes mene avioliittoon, että kaksi avioliittoa se on ihan tarpeeksi mulle ja ja sitten, niin, mutta sitten kuitenkin, kun tuli syksyn pimeä tila, että mulla oli iso talo siellä tai on ne rivitalo osake, niin mutta tuntui, että niin, en, mä en yksinkertaisesti, mä pärjään muuten, mutta mä en pärjää henkisesti. Ja, ja sitten yhtäkkiä, että sitten tam, mä rupesin myöskin rukoilemaan, että herra, jos ei ole enää minulla, niin ota tämä tuska pois, että, mä, että mun on hyvä olla ihan yksinkin, ja, mutta... Mä en kestä tätä tämmöistä taakkaa, tämmöistä tuskaa. Ja sitten mä rupesin rukoilemaan ja sitten tammikuun lopussa niin Jumala Jumala yhtäkkiä, niin tota, mä, mä sain niin kuin seurakunnassa niin ihan sellaiselta henkilöltä profetian, äh, joka ei varmasti minusta tiennyt yhtään mitään. Niin se oli niin selkeä, että niin Jumalalla, se oletat, että Jumala ei kuule edes sun rukouksia, mutta sitten kun Jumala vastaa, Jumalan vastaus voi olla paljon enemmän, mitä sä et osaa pyytää. Ja niin se on todella oli, niin sitten ehkä noin kuukauden päästä mä sain Riitan osoitteen, ja, ja me alettiin siitä kirjoittaa Ja kohta ihan ensimmäisiä kirjeitä, niin, siinä, niin Riitta sanoi, että niin hän oli kuullut sellaisen vertauksen, että kumpi on linnulle tärkeämpi, oikea vai vasen siipi? Hmm. Miten se tarkoitti? Niin, että, että ihminen ei pärjää myöskään niin. Yksin, yhdellä ja, Niin, ja yksipuolisella rakkaudella, ja... Ja että Jumala, niin mä koin heti, että mä olen niin kuin se yksi siipinen lintu, että mä yritän raahautua eteenpäin, mutta sitten ei tule yhtään mitään. Mm -hmm. ja sitten Jumala antoi, niin... ja sitten Riitta alkoi kohta, kun me sitten Skypeen kanssa niin ensimmäistä kertaa tavattiin, niin niin hän alkoi testaa mua, että niin, mistä se sun vaimus oli tullut. Ja, sanoin, no Helsingistä ne oli tullut. No oliko se missään muualla? Oli hänet Turusta, ne oli Helsinkiin muuttunut. Ja sitten alkoi tuntua joudolta vähän, että kun niin kuin että, niin, että no, oliko niillä mitään tekemistä meren kanssa? Sitä oli hyvinkin paljon, että hän oli jäänsärkillä ylikonemestarina, niin anian mies. Ja, ja, no, oliko hänen nimi Veikko? No, siinähän se oli sitten. Niin, niin, hän tunsi koko sen perheen ja Riitta tunsi hän ja oli asunut anien ja Veikon asunnossa, kun ne oli tällä pitkällä matkalla, niin puolen vuoden matkalla, niin, niin, ää, niin asui siellä, ää, kun Riita asui siellä ja sitten ää, hänen veli, Riitan veli tunsi hän ja Riitan veljen vaimo tunsi ja oli hänen Anjan niin paras kaveri. Ja se oli niin, se oli niin, koko ajan tuntui, että niin, nyt tässä on niin Jumala voimakkaasti mukana, että ja sitten vielä myöskin, niin äh, keskimmäinen sisko tunsi. Ainoastaan hänen vanhin sisko ei tuntenut Anjaa, mutta taas hänen miehensä kautta, niin ne oli sukua niin mun ensimmäiselle vaimolle. Aha, <laughs> Se joo. oli niin kuin, kaikki oli sukua niin kuin keskenään, kaikki tunsi niin kuin keskenään, paitsi minä ennen Niin. Ennen, ennen riittää, niin. Joo. Riitta on vuosia, vuosikymmeniä ollut lähetystyössä. Hän ei ollut koskaan ollut naimisissa. Niin, tota, ja teillä oli hyvin erilainen tämä historia. Niin Miten te olette sitten sopeutuneet ja löytäneet toisen no, yhteisen erittäin, elämän? erittäin hyvin. Ja, kun se oli Jumalan suunnitelma. Jos mä yritin jotain muuta, niin Jumala pysäytti sen aina, että ei tapahtunut mitään hyvää, mutta ei myöskään mitään pahaa. Sitten näissä kuitenkaan, mitä mä yritin etsiä sitten puolisoon, niin, niin ei, ei Suomessa, ei Ruotsissa, ei ei Kanadassa, niin näitä en, ennen, en, ennen kuin sitten taas tässä tapauksessa, niin Ani tuli kuvio ja sitten myöskin Riitta. Mutta erittäin hyvin. Mutta mä on sanonut aina, että Riittaa mä en olisi Salosta edes löytänyt. Vaikka mä olisin Salossa asunut kuinka kauan, niin mä en olisi riittää sieltä löytänyt. Me niin paljon kuitenkin, hän oli lähetystyössä ollut. Mä odotin, kun katsoin lähetystyöntekijöitä, saarnaajien leskeitä Ne oli niin paljon yläpuolella, että mä ajattelin, että mä nyt ehdon tahdon halua rukkasia. <sum> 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 Ja te tutustuitte Skypen kautta. Ja Skype ja ihan viestien kautta, kautta joo. sähköpostien kautta ja hyvin nopeasti, mutta koska mä olin ihan varma ja mä sanoinkin Riitalle, että niin ei kannata, että yksikin onnellinen vuosi on parempi kuin ei yhtään onnellista vuotta. Mä olin kuitenkin yli 70 ja mm. siinä vaiheessa. Ja Kauanko te olette olleet naimisissa nyt? Meillä tulee nyt ihan näinä päivinä niin tulee seitsemän vuotta. Aha. Sitten te teitte, tai sinä teit semmoisen suuren elämänmuutoksen. Muutitte, menitte naimisiin ja olitte häämatkalla Oltiin Karipialla, tehtiin häämatka Karipialle ja, ja sitten siellä Karipialla ollessa, niin mä sanoin että Riitalle, että niin mitä, mitä menään me sitten takaisin me tullaan, kun meidän me täytyy kuitenkin kesällä Suomeen mennä, niin, niin miksi me tullaan enää takaisin, että myydään siellä kaikki ja muutetaan Suomeen, että mä olen niin kauan ollut pois Suomesta kanssa, että ja sun suku on kaikki siellä, että niin mm, muutetaan Suomeen ja, ja se on ollut todella niin, tota, ollut todella niin, Hyvin, niin onnellinen siitä, niin myöskin, tästä, myöskin tästä, muutosta ja todella onnellinen riitasta. Aivan. Yli 50 vuotta. 52 olit, vuotta. Niin 52 niin... vuotta olit maailmalla ja tulit takaisin. Joo. Onko Suomi muuttunut? Oliko? Suomi on muuttunut, mutta kyllä olen lomien aikanakin nähnyt, että Suomi on muuttunut ja, ja myöskin ne muutkin maat muuttuneet ja, ja No miten sitten, kun sanotaan, että iäkkäämpänä on vaikea luoda ihmissuhteita enää, niin miten sä oot sosiaalisen elämän tällä sitten järjestänyt? Meillä, on, meillä on, Riitalla on niin paljon ystäviä ja muuta, että meillä on niin moni ystäväpiiri monikymmen kertastu, niin tuonne mulle ystäviä muutenkin Suomessa niin ollut näiden vuosien aikana. Että, et muuten sun tyttäres teidän, sun, oh, siis ikioma tytär. Biologinen tytär. Biologinen. Hän oli muuttanut kymmenen vuotta ennen Suomeen, kun minä tulin Suomeen, niin hän noin kymmenen vuotta ennen, ja hän on avioitunut Suo ja asuu Suomessa, ja hänkin totesi vasta myöhemmin, kun me oltiin jo oltu Suomessa, että hyvänen aika, tehän olette Suomessa. Niin, <laughs> joo. Että sulla on sitten tätä lähisukuakin. Niin, joo, joo. Mulla, mulla ei ole mulla on hyvin pieni suku, ja oikeastaan niin, Äh, Riitan suku on nyt sitten tullut niin lisää. Ja myöskin tietysti nämä entiset, äh, eihän ne suku mihinkään niitä ole, vaikka kuolema on muutellut näitä, niin, niin se on vain suku on vaan laajentunut siltä, että onhan ensimmäisen vaimon sukuakin on. Ja, ja sitten myöskin niin äh, äh, Anjan sukua myöskin on Ruotsissa, on Suomessa. Ja, mm. ja. Aivan. No löysitkö seurakuntayhteyden helposti täältä p kyllä, joo, kyllä me etsittiin kanssa, kun, kun siellä on niin paljon näitä helluntai-seurakuntia, niin sanoin Riitalta, että olisi ihana, jos löytäisi sellaisen seurakunnan, missä, missä olisi vielä kuoro. Ja niin kuin meillä oli siellä oli pieni kuoro, niin riittäisi, että nyt ei suunta sellaisesta, että ei Suomessa ole. Niin, mutta me tässä seurakunnassa, me ollaan tai seurakunnassa niin meillä on siellä pieni kuoro. Mm. Ja olette kotiutunut sinne. Oikein hyvin, joo. joo. Mm. Ja mä sanoisin, että niin Kanadassa on varmaan paljon sellaisia suomalaisia vanhempia, jotka, niille olisi pare paljon parempi olla Suomessa, mutta ei voi, kun lapset on siellä ja lasten lapset on siellä, niin eihän sitä sellaista mahdollisuutta ole. Mulla sellainen mahdollisuus oli, ja mä olen todella innollinen siitä. Mm. Joo, ja sitten mä teitä, kun on tässä haastatellut vähän, niin mua ihan on huvittanut, miten aktiivista elämää, kun kahden viikon päähän Riitta ilmoitti, että sinä ja sinä päivänä voit soittaa, että teillä on niin kauheasti nyt tätä ohjelmaa. Että, ja. että ja, te molemmat hyvin sosiaalisia ja seurallisia ihmisiä. Joo, kyllä. Mäkin vaikka mä oon ollut lapsena niin ujo, että niin mua sanoo, naapurit sanoi hiljaiseksi mieheksi, niin, niin äh, mä tykkään vieraista ja tykkään, ja, ja Riita, Riitalla on niin paljon ystäviä ympäri Suomea ja ympäri maailmaa, voisi sanoa, niin, niin, on. niin äh, et, Joo. Joo, että on ollut rikasta tutustua sitten. Rikasta tutustua ja, ja Suomi on, koska täällä kieli on tuttu, paikat on kuitenkin tuttu. Ja... Mm, tota niin, sä oot tässä olet pariin kertaan sanonutkin, että seurakunta on sulle ollut tärkeä ja joka paikassa olet etsinyt seurakuntayhteyden. Niin miten sitten ihan tämmöinen rukous ja raamatun luku, niin onko ne ollut sulle yhtä tärkeitä kuin tämä seurakuntayhteyskin? Seurakuntayhteys on ollut tärkeintä. Mä olen ollut aina hirveä huono lukemaan, niin mä nytkin enemmän mieluummin kuunnellaan niin kuin raamatun ja näitä opetuksia ja, ja tällaisia näitä hengellisiä ohjelmia. Mutta mä oon ollut surulla tunnustaa, että mä olen ollut aina hirveä huono lukemaan. Niin. Ja raamattua myöskin huono lukemaan, mutta mä kuuntelen mielelläni niin kuin, ja kokoukset on, se on sitä elämänsanaa ollut mulle. Hmm. Miten se rukous? Rukoiletko mielelläsi yksin vai jonkun, no Riitan kanssa? Tai Riitan kanssa nyt niin ja, kanssa. ja hengessä sitten kun tulee jotain asioita, niin totta, totta kai sitten tulee... Hmm. Tota, vaimosi Riitta, en niistä aikaisemmista tiedä, mutta hänellä on ollut hyvin selkeä tämmöinen kutsumustietoisuus. Niin jos sä ajattelet sun elämää taaksepäin, niin onko sulla ollut joku semmoinen kutsumus johonkin ja selkeä polku, mitä sä oot tiennyt, että sä lähdet kulkemaan? Ei, ei, Jumala mua on niin kuljettanut ja niin kuin toisin sanoen niin kuin ihan alusta asti niin mä koen sen, että Jumala on suunnitellut mun elämän alusta loppuun asti ja mä uskon, että hän, mä on saanut kulkea hänen suunnitelmissaan. Ja sä oot luottanut aina siihen? Että... Mä olen luottanut siihen ja rukous näissäkin puolison valinnoissa, niin Jumala johdattaa. Joo. Ja... Mm. Ja se on monta kertaa, että jälkeenpäin vasta huomaa, niin kuin minäkin huomaan vasta jälkeenpäin. Ei mullakaan mitään semmoista selkeää kutsua, mutta jälkeenpäin huomaa, että Jumala Joo. taisi ollakin tässä mukana. Mä olen huomannut sen, että mun kohdallani Jumala on kuljettanut niin, että nyt jälkeenpäin kun mä katson, niin kaikki nämä muutokset niin on ollut niin tarkkaa Jumalan suunnitelmissa ja hänen, tietysti hänen tiedossaan, mutta myöskin niin suunnitelmissaan. Me monesti voidaan tehdä vääriä valintojakin, mutta Jumala on varjellut mua niistäkin. Hmm. Sä vaikutat hyvin onnelliselta mieheltä. No mä oon ollut kyllä niin, ja tosiaan kun mulla on lapsuudesta asti ollut, vaikka se on ollut näitä syviä laaksoja, niin, tota, niin kyllä, kyllä, kuitenkin niin siinä, ja myös syvin laakso on ollut se, kun mä vaimon, ensimmäisen vaimoni itse olin kantamassa hautan ja katsoin, kun Helena oli kolme ja puoli vuotiaana siellä haudan toisella reunalla tätinsä kanssa. Niin se on ollut se syvin. Hmm. Ja psalmissa 23 sanotaan, että vaikka minä vältäisin hmm. pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi hmm. mitään, mitään pahaa. Hmm. pahaa. Kuule, meidän elämä päättyy jokaiselle jossakin vaiheessa. Hmm. Millä perusteella sä kerran mennä taivaan porteista sisälle, kun sun aikas tulee lähteä? Ei ole mitään muuta kuin Jeesuksen ristin työ ja se Jeesuksen armo ja rakkaus. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Mitä olen tehnyt, niin se on kaikki niin kuin se sanotaan saastainen vaate Jumalan mm -hmm. Jeesuksen työ riittää. Je ainoastaan. Siihen minäkin turvaan. Kiitos tästä tapaamisesta. Kiitos, kiitos, että sain olla täällä. Ja toivottavasti sinäkin turvaat tuohon Jeesuksen sovitustyöhön ja tiedät, minne olet matkalla, kun kerran tämä matka päättyy ja uusi elämä alkaa. TV7 on hieno tapa tehdä evankelimin työtä. Tämä on siunaus meidän koko maalle. Sä voit tukea TV7 työtä tuossa ruudussa näkyvällä tavalla soittamassa tukinumeroon. Ja jos haluat tukea, ihan tätä kaputusohjelmaa, niin tuossa pankkitili näkyy tuossa ruudussa ja siinä on tämä meidän oma tukinumero. Käytä sitä niin, se tulee sitten tämän ohjelman tukemiseen. Ensi kerralla uusi vieras, olethan sittenkin mukana. Hei hei!